Kumman sä haluat? Tuo vihreä. Kuka se on? Mitä me tehdään? Ollaan vaan ihan rauhassa, ottaa, kyllä se menee pois. Haloo, mä tulin kattoo sitä viemäriä. Se on Maija. Kaikki makkari. Onks täällä ketään kotona? Aloja. Salla, oot sä siellä? Tuli avaamaan sitä viemäriä. Ei voi olla totta. Hemmetti Salla. Miksi sun kertoo, että Kari on tulossa? Mä en halua, että Faija näkee tämmöisenä. Se tappaisi just tajua, mitä me ollaan tehty. No ei se nyt tänne tuu. Ottaa tää vähän hiljaa, kunnes se lähtee. Kuinka kauan se laki kestää? No tätä mennä aika kauan. Faijas näyttää keskittyvän enemmän tuohon laulamiseen kuin työntekoon. Kuulisit sen kotona suihkussa. Vaimot, lapset. Iltaa. Mitä te täällä oikein puhuatte? Missä sun vaatteet on? Mitä sä jätkät mennyt oikein tekemään?